Vielä kerran kiitos kutsusta. Olemme täällä tänään kirjastolta puhumassa hieman omia ajatuksia nyt sitten tuota meidän bokseista ja trendivallankumoushankkeista. Mennään saman tien eteenpäin. Lyhykäisyydessään käydään läpi vielä, että ketäs meitä täällä onkaan ja otetaanko vasemmalta oikealle, kuten tapoihin kuuluu, niin Juli, ole hyvä. Kiitoksia. Eli vasemmalta oikealle. Niin tässä nyt vasemmalla on siis minä, Juli. Juliana Graan, pitkästi sanottuna projektisuunnittelija tässä Agetikessä, eli alueellisessa kehittämistehtävässä Tampereella, eli Pirkanmaalla ja Keski-Suomessa. Ja mun nimi on Jarkko Rikkilä, koordinaattorina täällä Agetikessä, eli alueellisessa kehittämistehtävässä. Tehdään siis osaamisen kehittämistä ja elinikäistä oppimista mietitään meidän Pirkanmaan Keski-Suomen kirjastolaisille. Jep, ja Valpasmon Ilkka. No, tuossa hienosti näkyvässä kuvassa tuolla Tesoman kirjastossa, missä mun varsinainen työpaikka niin sijaitsee. Mä oon siellä palveluneuvojana, joka tarkoittaa sitä, että mä oon ollut alun perin nuoriso-ohjaajana, mutta on palkattu hyvinvointikeskuskirjastoon vähän niin kuin tuomaan nuorisotyön näkökulmaa ja semmoista osaamista ja panosta sinne. Ja nyt tässä on kohta alkaa olla lukuvuosi täynnä pikkuhiljaa, niin tällaista lukemisen trendivallankumouskirjaston hanketta, jossa nuorten mediaryhmää ja nuorten näkökulmaa tuollaiseen niin kuin, oikeastaan niin kuin mediasisältöjen tekemiseen ja tavallaan näkemystä siihen, että mitä niin kuin toiset nuoret esimerkiksi voisi lukea ja mitä voisi niille suositella, ja kerron niistä kohta sitten enemmän, jos ehdin vaan. Hienoa. Sitten pohjustusta siihen, että miksi olemme täällä tänään. Niin me tuodaan nyt kaksi erilaista näkökulmaa uusiin taitoihin. Ja mainitsinkin tässä elinikäisen oppimisen, niin ehkä sitä taustaa vasten kiintoisia ajatuksia. Eli me esitellään Julin kanssa tässä tällaista niin kuin osaamisen kehittämisen ja kirjastolaisten näkökulmaa tällaisten pikeboksi-salkkujen kautta. Eli esitellään tämän konseptin syntyhistoriaa, nykyisyyttä ja hieman tulevia ajatuksia. Ja sitten Ilkka puhuu tosiaan nyt sitten asiakkaiden näkökulmasta niin kuin nuorten vinkkelistä, eli tästä hankepuolesta. Ja ajatellaan, että nämä niin kuin kaksi kolikon kääntöpuolta liittyvät aika keskeisestikin yhteen. Eli kun me puhutaan kirjastossa paljon siitä, että mitä me tehdään asiakkaiden kanssa, niin vahvasti ajatellaan niin, että meillä tietysti täytyy olla perustaidot ja tiedot itsellämme kirjastolaisilla siihen, että me voidaan ylipäätään jotakin tehdä asiakkaiden kanssa. Eli osaaminen tavallaan näkyy ja säteilee sitten myös siihen asiakastyöhön. Ja näin. Pikeboksi-salkut tukevat siis kirjastolaisten digiosaamista. Ja tästä nyt semmoinen tiivis tietoisku noin 10 minuutissa. Mistä on kyse? Tässä vielä kertauksena meidän alueellinen kehittämistehtävä alue. Eli työskennellään siis Pirkanmaan ja Keski-Suomen alueella. Meillä on kuntia 45 tällä alueella, kirjastoyksiköitä reilusti yli 100 ja henkilötyövuosia henkilöstöä noin 600-650 hieman laskentatavasta riippuen. Mut ydinjuttu on se, että meillä on niinku kirjastohenkilöstön osaaminenkin on hyvin erilaista eri kirjastoissa ja meillä on erilaisia mahdollisuuksia toteuttaa vaikkapa uusien teknologioiden kanssa asioita, niin sen takia me ollaan kehitetty tämmöinen pikeboksi-konsepti, josta mä kerron nyt sitten seuraavilla kalvoilla vielä hieman lisää. Ja tässä nyt tämmöinen timeline siitä, että miten tämä koko pikeboksi-ajatus kehittyi ja syntyi. Kun me ollaan järjestetty koulutuksia, inspiroivia koulutuksia erityisesti henkilöstön digiosaamiseen, niin aika nopeasti tuli vastaan sellainen, että nämä koulutukset herätti valtavan
toiverynnäkön ja rynnistyksen siitä, että haluttaisiin kirjastoihin näitä laitteita, millä voidaan sitten sekä henkilöstöosaamista kehittää, mutta järjestää myös sitten asiakastapahtumia. Ja tuossa oikeastaan elokuussa 2019 saatiin viesti kotipalvelut yksiköstä, eli heillä oli tämmöinen ajatus, että haluaisivat kuvata 360 videoa ja hyödyntää VR-teknologiaa, mutta ei oikein ollut laitteita. Niin sitten me sanoitettiin marraskuussa 2019 meidän alueellisen kehittämistehtävän toimintasuunnitelmaan tällainen muotoilu digiväline lainaamosta ja oppimissalkuista, joita tuossa haveri Jukkakin hieman sivusi tämmöistä salkkuajattelua, niin pyrittiin tekemään sitten meille omia salkkuja tänne Pirkanmaan ja Keski-Suomen kirjastoihin kiertämään. Sitten 20 vuonna aloitettiin suunnittelu, näiden salkkujen suunnittelu ja lähdettiin miettimään sitä, että minkälaista välineistöä näissä pitäisi olla. Ja joulukuussa 2020 päästiin viimeisten tilaamaan laitteita ja purkamaan näitä gigantin ja verkkokauppojen paketteja ja boksittamaan sitten näitä meidän digivälineitä näihin salkkuihin. Ja nyt sitten 21 vuoden alusta lähtien me ollaan jalkautettu näiden salkkujen toimintaa siinä muodossa, että meillä on tämmöisiä työpajoja näiden ympärille ja salkutkin kiertävät aktiivisesti tuolla alueella. Tästä oikeastaan semmoinen niin kuin johtoajatus tästä, että tavallaan niin kuin tämä aikajana kertoo aika hyvin sen, että miten tämmöinen niin kuin projekti syntyy ja miten se kehittyy ja miten sitä ylläpidetään, että me haluttiin alusta lähtien puhua jostakin muusta kuin digiväline lainaamusta, joka kuulostaa ehkä hieman kuivalta, ja me sitten nimettiin nämä pikebokseiksi nämä meidän lainattavat, kirjastoille lainattavat salkut. Eli tuossa on tuo etuliite Pirkanmaa ja Keski-Suomi eli pike ja sitten boksi tietysti tästä salkusta. Hyvin juontuva nimitys. Ja sitten muutamia poimintoja tuosta meidän suunnitteluvaiheista, eli mitä tämä kaikki piti sisällään. Lähdettiin myös siitä, että me halutaan jotenkin brändätä tämä niin kuin visuaalisesti tunnistettavaksi. Ja tuossa näettekin meidän hienon logon, joka on tuossa vasemmassa yläkulmassa. Kuvattiin myös tämmöisiä unboxing-videoita näiden boksien käytöstä, jotka tietysti niin kuin inspiroisi meidän kirjastolaisia ottamaan nämä boksit käyttöön. Ja tuossa muutamia kuvia sitten myös tästä niin kuin boksien ikään kuin rakentamisprosessista. Eli me rakennettiin nämä boksit ihan itse niin, että purettiin tosiaan laatikoita, joita kaupasta tilattiin, ja sitten niitä noihin vaahtomuovikoteloihin sitten aseteltiin sopivalla tavalla kirjastolaisten käyttöön. Ja Juli ottaakin koppia sitten tästä. Jees, kiitos Jarkko. Eli sellainen oli intro nyt nopeasti siihen, että mistä noissa bokseista oli kysymys. Et nyt katsotaan sitten ihan nopeasti, että mitä nämä boksit pitää sisällään. Mä en näytä tuota videota, mutta se löytyy ihan tuolta YouTubesta kirjoittamalla hakuun, että mitä ovat pikeboksit. Niin siellä tulee lyhyt kuvaus siitä, että mitä näillä bokseilla nyt voi esimerkiksi tehdä ja mitä niissä on. Mutta tosiaan niin nyt suurin piirtein vuoden nämä bokset on kiertänyt, joten meillä on nyt jonkinlaista käsitystä myös tästä näiden pedagogisesta tai niin pedagogisesta puolesta. Että ollaan pystytty ehkä vähän hahmottamaan sitä, että mitä ensinnäkin niin asiakkaat on oppineet, koska näitä on käytetty työpajoissa, sieltä kirjastot on järkkäilleet asiakkaille. Ja sitten mitä kirjastolaiset itse on oppineet näistä, mutta sitten myös se, että miten esimerkiksi näitä työpajoja on voinut kehittää edelleen ja sitten se, että mitä me ollaan opittu tässä matkan varrella. Että tässä on niin kuin ihan valtava määrä tulokulmia tähän niin kuin jatkuvaan oppimiseen ylipäätään. Tuo ykkösboksi sisältää siis VR-laitteistoa, että siellä on nuo Oculuksen VR-lasit ja sitten siellä on tabletti. Ja sitten siellä on kaikenlaista sellaista tykötarvetta, mitä tarvitset VR-sisältöjen käyttämiseen. Siellä on myös muun muassa 360-kamera. Sitten tuossa pelaa-boksissa, niin siellä on tuo PS4, ja siihenkin löytyy sitten pleikkarin omat VR-lasit. Ja sitten siellä on erilaisia pelejä yhteensä kierrossa samaan aikaan, 5 kappaletta, ja niitä sitten vaihdellaan aina tarpeen mukaan. Kolmosboksi opettaa sitten äänittämisen ja esimerkiksi podcastin tuotannon salat. Siellä on hyvät äänitysvehkeet ja
mikrofonit ja kaikki, mitä tarvitaan tämmöisen oman podcast-studion pykäämiseen. Paitsi puhujia siellä ei valitettavasti ole. Nelosboksissa löytyy somettamiseen tärkeitä välineitä, kuten esimerkiksi älypuhelin, jossa on erilaisia sovelluksia asennettuna. Sitten siellä on mikrofonilaitteistot ja sitten siellä on tuo kuvan vakaaja ja sitten erilaisia kalansilmälinssejä, joita voi käyttää tarkoituksiin. Ja sitten lopuksi on tuo vitossalkku, joka keskittyy sitten tähän kuvaamiseen. Sitä nyt voi esimerkiksi kuvata joko ihan valokuvasettiä tai sitten videosettiä, mitä nyt tämmöiseen tubetustyyliin esimerkiksi haluaa. Että siellä on kameraständiä ja lisävaloa ja sitten Canonin järkkäriä ja jäätävä kasa muistikortteja, erilaisia tallennusvälineitä. Sellaisia boksin sisällöt. Mä luulen, että mä en hirveästi tästä nyt kertoa, mutta niin kuin mitä enemmän nämä niin kuin tai siis tämä jatkuva ylläpito on niin kuin semmoista oppimista myös meille ollut näistä. Meidän pitää niin kuin koko ajan miettiä, että nämä boksit toisaalta niin kuin on ajankohtaisia. Tämä on vain niin kuin yksi tapa toteuttaa näitä bokseja. Että erilaisia boksikonsepteja on muillakin kehittämistehtävillä näillä alueilla Suomessa. Että tämä on niin kuin yksi esimerkki näistä. Mutta ei mennä tuohon videoon, voitte katsoa sen. Ei mennä siihen videoon, voitte katsoa sen myöhemmin itse. Katsotaan, kun päästään eteenpäin. Mutta siis vähän tuon haverin joka tyyliin, niin meillä on tässä itse asiassa tämmöistä niin kuin neljä erilaista tavallaan tulokulmaa. Et meillä on tuolla nettisivuilla on nämä tukimateriaalit siihen, että miten esimerkiksi bokseja käytetään, erilaiset käyttöohjeet ja sitten nämä osalistat siitä, että mitä kukin boksi sisältää. Ja tätä verkkosivuota käytetään myös sitten boksien varaamiseen ja just tämmöisen itsenäisen käytön tukena, että miten esimerkiksi ongelmatilanteisiin saa meiltä boksien vastuuhenkilöltä apua tai sitten tämmöisen parviälyn kautta, eli tämmöisen koko pikäalueen yhteisen WhatsApp-ryhmän kautta. Ja sitten siellä kerätään myös palautetta siitä, että miten boksia on hyödynnetty. Linkki löytyy tuolta chatista myös. Ja sitten siinä on haluttu muistuttaa sitä, että tämä konsepti liittyy tähän digiosaamiseen ylläpitämiseen, johon meillä oli aikoinaan olemassa tällainen digiajokortti, joka haudattiin viime vuonna. Ja sen jatkumon seuraavaksi osaksi tuli ASPA-ajokortti, joka muistuttaa, että tämä digiosaamisen ylläpitäminen konkretisoituu asiakaspalvelussa. Eli asiakkaita varten näitä työtä tehdään ja asiakkaita varten sitä digiosaamistakin ylläpidetään. Sitten meillä on nämä varsinaiset työpajat, joilla haluttiin mahdollistaa se, että joku oikeasti käyttää näitä, koska ei voi vaan jättää sisältöjä tähän ja tehdä nettisivuja ja olettaa, että ihmiset rupeaa käyttämään erilaisia bokseja. Eli näiden työpajojen tarkoitus oli jalkauttaa nämä pikeboksit kirjastoihin, että työntekijät voi oikeasti tutustua eri laitteisiin ja siihen, että miten niitä käytetään ja että missä niitä ennen kaikkea voi käyttää siinä oman kirjaston kontekstissa. Meillä on tuota Ilona IT:stä semmoinen hyvä kouluttaja, joka viime vuonna teki 8 työpajaa ja tänään tehdään vähintään 8 työpajaa. Ja ne on semmoisia koko päivän pajoja, joissa tutustutaan 1-2 boksiin niin kuin 10 hengen porukalla. Et siinä tulee tämä hands-on, joka on mainittu, ja sitten tämä, että niin kuin miten juuri meidän kirjasto hyötyy näistä bokseista. Eli sellainen. Tämä pedagogisuus oikeastaan nousi noista asiakaspalautteista, vaan näistä osallistujapalautteista näistä työpajoista. Että se, että tämä on tarjonnut kirjastolaisille todella paljon konkretiaa, että sitä on pidetty tämmöisestä hyvän tuulisesta ja toimeliaasta työpaja-ilmapiiristä, mikä siinä on. Että siinä on toisaalta pieniä, vähän vaatimattomia kokonaisuuksia, että työpajan tavoitteena on voinut olla, että tehdään vaikka niin kuin 2-3 erilaista konkreettista tuotosta, että ei sen enempää. Et haluttu ottaa se näkökulma, että kuunnellaan ihmisiä ja katsotaan, että miten tämä oikeasti liittyy siihen kirjaston arkeen. Sitten yhteisöllisyys on pidetty siitä, että pystytty yhdessä tekemään ja yhdessä kysymään, jolloin kaikki kysymykset, mitä tulee, niin niitä ei välttämättä tulisi pohdittua tai avattua verrattuna siihen, että jos yksin kirjastossa vaan sä otat sen boksin ja katsot, että no mitä mä tällä teen. Sitten sieltä on tullut oivalluksia ja niin kuin tämmöisiä ennakko-odotuksia on pystytty kumoamaan siitä, että se kynnys sen digiosaamisen tai jonkun vaikka mediasisällön luomiseen olisi jotenkin valtava, niin tämmöisiä lampuja on syttynyt paljon. Ja sitten se, että nämä on yhdenvertaisia, omatoimikirjastot, omatoimiaukioloaika on mahdollistanut sen, että kirjastolaiset on päässyt oikeasti koulutukseen, koska koulutus on tullut heidän luokseen.
eikä heidän ole tarvinnut matkustaa. Ja sitten tämä innostus, tämä elinikäinen oppiminen on tullut näissä pajoissa tosi hyvin läsnä. Joo, tästä hyvin nopea slaidi, että päästetään sitten Ilkka vielä. Tuossa äsken vilahti tuo Joutsan työpaja, siellä oli Beat Saber, ja tässä ollaan Viitasaaressa kuvaamassa kirjavinkkausta näillä Boxin välineistöllä. Sitten ollaan taas Joutsassa. Tässä on tätä yhteisöllistä puolta, ehkä sitä, että porukka oikeasti pystyy keskustelemaan kouluttajan kanssa. Ja sitten vielä jatkuvuus siitä, että mitä pajan jälkeen on tapahtunut. Nämä kaikki se sitten on tulleet näistä kirjastoista, jotka on, tai kirjastolaisilta, jotka on pajoihin osallistuneet, tai jotka nyt muuten vaan haluaa hyödyntää niitä, niin näitä on sitten poimittu somesta. Ja niitä poimitaan jatkossakin somesta, ja niitä laitetaan tuonne meidän somekanaviin myös. Ja tämä somekanava, tämä Pigen kirjastoklubi, joka kannattaa laittaa seurantaan, niin myös oikeastaan luonnehtii sitä ylipäätään kirjastolaisten ja tätä pikeläisten ja akepiken suhtautumista tähän jatkuvaan oppimiseen ja elinikäiseen oppimiseen ylipäätään. Eli me kaikki opitaan ja osataan. Olisiko se siinä? Onko lisättävää Jarpolla? Annetaanko Ilkalle puheenvuoro? Tämä oli täydellinen kattaus, Juli, ja ei muuta kuin seuraavaksi pallo Ilkalle. Ole hyvä. No niin, nyt tulee hienoja äänähdyksiä, koska täällä on paljon laitteita ja sovimme, että tehdään tämmöinen tietokonevahvi. Noin. Ja tuolta laitetaan. Yes. Puhutaan siis nuorille tehtävästä tämmöisestä mediatyöstä, jota on hankerahoilla toteutettu alkuperäisenä ajatuksena, että sitä tehdään perusopetuksen valinnaisena aineena. Mutta kippas kappas, sitten kun puhutaan hankkeista ja perusopetuksen opetussuunnitelmasta, niin hän ei keskustele ajallisesti toistensa kanssa yhtään. Eli siinä vaiheessa, kun pitäisi tietää, että tällainen tulee, niin rahoitukset tulee vuoden tai puolitoista myöhässä sitten, ja sitten ei tietysti voi mitenkään vannoa, että sellainen tulee, jos rahoituksilla niitä tehdään, jotka tulee ulkopuolelta. Eli ei tehty. Ja nyt mentiin kaksi. Takaisin. Sitä mä mietin. Painan vasemmalle. Näin just, en mennyt kaksi. No niin. Olemme kartalla. Hyvää iltapäivää vain. Eli alkuperäinen ajatus muuttui sitten siihen, että tehdään tällainen harrastetoimintajuttu, ja tässä nyt ihan vahvasti oltaisiin varmasti käytetty noita pikebokseja, jos ei meillä olisi tässä nuorisopalveluyhteistyö hässäkkä päällä koko ajan. Meillä on siis perusopetuksen opettajia tässä ollut kehittämässä, ja sitten nuorisopalvelu- ja nuorisotyöntekijöitä ja ohjaajia ja kulttuurituottajia sekä sitten kirjastoihmisiä laajasti lasten ja nuorten kehityspuolelta. Ja alkuperäinen ajatus, että nuoret tekee sisältöä kirjoista, musasta, leffoista, peleistä someen, ja niin kuin yritetään kohdistaa niitä sen oman ikäisille, että tavallaan saa nuorten ääni enemmän esille. Ja opetaan samalla sitten niin kuin viikkauksesta, kritiikistä, toimittamishommista. Ja tämä hieno ajatus on lähtenyt osittain käyntiin sitten kumminkin puolivälissä kautta. Tuossa vuodenvaihteessa ollaan painotettu enemmän toimituksellisuutta, eli ollaan enemmän tehty yhdessä juttuja, koska jotain sisältöä pitää saada sitten siinä vaiheessa, jos niiltä nuorilta, jotka tähän on mukaan lähtenyt, niin ei vaan niin sanotusti irtoa jatkuvasti niitä omia vinkkauksia, niin ollaan sitten tehty tapahtumia, ollaan käyty katsomassa teatteriesitystä ja tehty siitä kritiikkiä tai tällaista arviota vähintään. Ja mainoksia ollaan tehty, nuorisopalveluiden kirjaston tapahtumia tehdään jatkossakin, ja en tiedä kannattaako meidän näyttää sitä videoa sieltä lopusta, jos ei siitäkään ole ääneen, voidaan me silti näyttää se video, jos se vaan pyörii. Kohta me mennään siihen, koska kello on paljon, mutta harrastetoimintaa, meikäläinen tekee tätä ihan koko ajan, ja ollaan saatu someverkkoihin kirjoista, ollaan saatu myös vähän levyistä, ja ollaan saatu muun muassa aluevaaleista, kun se nuorella porisi siinä kohtaa, niin tuonne Instagramin story-puolelle tehty. Nyt ollaan tehty podcasteja useampi kappale, ja muun muassa lukutaidosta, joka on oikein hyvä, yläkoululaiset keskenään puhuu siitä, että kuka lukee ja millaista on lukutaito ja missä on vika siinä, että toiset ei lue. Ja tässä meillä on vielä pari kuukautta aikaa. Meillä on sitten tulossa muun muassa ääninäyttelijä ja tubettaja Jenny Voicesin kanssa tuollainen sometapahtuma viikon päästä tuolla Metsässä lukuviikolla. Ja sieltä sitten nuoret tekee sellaista making of videota siitä samalla, kun Jenny opettaa muille, että mitenkä homma pyörii. Ja Pirkkalan kirjasto tässä on ollut semmoisena, että kopioitoimintaa, eli kuuntelijaoppinaana
Yöstäjän kanssa me ollaan pohdittu yhteisiä juttuja, mutta sitten kun tuo luova kirjoittamisen puoli ei ehkä ole ollut tämän kyseisen ryhmän sellainen juttu, niin ei ole siihen sitten panostettu niin paljon. Yle Uutisluokka on ollut meillä tässä yhteistyökumppanina, eli on ollut Uutiskummi sieltä. Ja ollaan sitten omassa lähdekritiikistä ja haastattelemisesta ja toimittamisesta tällaisesta. Niin ei kaikki, Heidi Seppälä on tuolla, jos ei näy tuossa, niin se on Pirkkala-edustaja, joka ei näy tuossa listassa ollenkaan, kun täällä on taas vähän vaihtunut nämä välitykset niin sanotusti kuin eri ohjelmalla auki. Ja päästäänkö me tuosta vielä päästään. Tuotoksia on siis tehty tosiaan, oli tällainen Star Wars-tapahtuma, jonka piti olla oikea tapahtuma. Monitoimitalo 13, jossa olisi ollut sitten satoja nuoria aiheen teemasta, mutta sitten oli koronan kanssa vähän sekavaa, että voiko järjestää, niin sitten etätapahtuma pidettiin ja siitä tehtiin mainoksia. Podcasteja tosiaan on tehty, Aluevaalit, Frankenstein, Halo Helsingin levystä, Poikakoodillisen näytelmä, vähän muutakin on. Tulossa sitten Jennys Voices ja mennään vielä nuorisopalveluiden pelitila Pelifarmille tekemään sekä ohjaajasta että pelaavasta nuoresta haastattelua ja sitten tehdään niistä jonkinlainen julkaisu. Ja sen enempää en, kun laitan tuon pyörimään, kun kello on paljon, jos äänet ei kuulu. Se ei kuulu, mutta ainakin näkyy jotain. Tässä on hienoa sellaista Star Wars-henkistä, mutta ei ihan suoraa musiikkia taustalla. Tämä on yhden meidän nuoren tekemä mainosvideo, joka oli tuohon Tähtien sota -tapahtumaan. Itsekin olen saattanut siihen jotain pientä räpeltää, mutta editointi ja suunnitelma on pääasiassa hänen. Ja tämä on tällainen minuutin pätkä, että malttakaa vielä hetki. Jos on jotain kysymyksiä tästä aiheesta, niin pistäkää chattiin, jos olette vielä linjoilla. Kesäaika ja yliaika, mutta ihan tosissaan vielä pari minuuttia voidaan olla tässä. Nyt on mennyt vasta 30 sekuntia meidän aikaa ja me päästiin aloittaa vähän myöhässä. Niin. Hyvin ehtii. Tähän kyseinen nuori esimerkiksi ihan tolleen 10 minuutissa inspiroi tällaisen pienen teemaan sopivan animaation, kun se hänen mielestään sopii tarinaan ja tässä se olisi vähän teknotaustalla, kun stormtrooperit siellä tanssii. Tällainen mainos. Tällaista me ollaan tehty. Eli siinä on meidän kiitos-slaidimme sitten vielä. Eli jatketaan sitä oppimista. Ja tämä itse asiassa, me en tuosta Paitastorista voitte etsiä sieltä Instasta settiä, mutta siis tämä What's More Punk Than the Public Libraries itse asiassa kertoo tästä jatkuvan oppimisen asenteesta, joka kirjastolaisella on. Niin kuin silmät auki ja aina voidaan kysyä, että miksi aina voidaan tehdä itse ja kokeilla. Ja oletteko huomannut, että tuo kitara, joka on tuossa Jarkon olkapäällä, niin on ihan samassa kulmassa kuin tuo Emojin kitara. Että tämä on tarkkaan mietitty. Kyllä, kiitoksia. Mä huomasin nyt vasta tämän yhtäläisyyden. Tämä on selkeästi nyt harkittu, mutta kiitoksia munkin puolesta. Ehkä niin kuin tähän vielä tämä kuva otettu näissä meidän uusissa harrastetiloissa täällä Metsossa, eli soundi ja visio, vahvasti toiminnalliset musiikkiin liittyvät tilat, niin niitäkin tulee kovaa vauhtia kirjastoihin ja Metsoonkin saimme nyt sitten studion ja musiikkilaitteita ja vaikka mitä, vinyylileikkureita ja printtereitä. Eli tämmöistä Makerspace-toimintaa. Mutta kiitoksia tosiaan meidän kaikkien puolesta. Ja se trendi näillä eteenpäin. Se, että nuorten mediaryhmästä kysyttävää, niin minä vastailen mielelläni. Ja chatissa pitäisi olla linkki YouTube-sivulle, josta löytyy noita tuotoksia enemmänkin, jos haluan niitä käydä katsomaan. Siellä on muun muassa kaksi podcastia